No niin, lähdetäänpä katsoa minkälaista ruskaa täällä on liikenteessä. Lämpötila on semmonen 7-8 astetta ja mukavasti aurinko paistelee. Lähdetäänpä katsomaan. Päivä. Tervetuloa katselemaan tämmöstä ruska-ajelua tässä Oulun liepeillä, eli vähän vauhikkaampaa pätkää ja rapakkoa ja semmoista kaiken näköistä, niin pysyhän kanavalla ja kattele, pistä kanavatilaukseen ja tykkää ja kommentoi. Tehdään tämmönen pikkusen vauhikkaampi pätkä. Tämä tuli vähän semmonen extempore, että ei ollut suunniteltu mitenkään kuvauspäivää niin kuin tähän eikä mitään, vaan lähdin vaan ajelemaan, kun tuli vähän ylimääräistä aikaa ja kamerapäähän ja menoksi, niin pysyhän mukana matkassa. Katsotaan miltä näyttää tämä. Nyt kokeillaan vähän uutta editoria ja katsotaanpa onnistuuko tämä millään muotoa tällä. Ja vaikka tuommoista vähän jälkiä tuohon jää tuohon tiehen, niin siellähän ei tosiaan kannata kaivaa teitä, eli ei tostakaan niin isoja jälkiä jää. Tässä tuli vähän mutkasilmille, piti jarrutella ja sain sen kyllä pysähtymään, mutta nuo jäljethän peittyy tuosta heti ensimmäisellä vesisatteella ja eikä noita näy hetken aikaa tuossa, niin ei kannata huolehtia. Matka jatkuu tuonne päin. Lähdetään katselemaan mihin päästään. Päästäänkö yli tankille? Se olisi tarkoitus. Pysykäähän mukaan. Tässä on tämmöistä mukavaa metsämaisemaa. Vähän paikoin pehemiää tuo tie. Kesällä varsinkin tuo oli paljon enemmän pehemiämpää. Toki nyt se on märkänä ja siinä on semmoista hiekkaa tällä pätkällä. Nyt oli tallautunut kesän myötä aika kovaksi, niin nyt ei ollut niin pehemiä hiekkaa. Mutta vettä oli sitä. Vesihan on toisaalta aika kovaa, että varsinkin siihen hyppää korkealta naamalle, niin sehän vähän kirpasee. Mutta ei tullut naamalle vettä kuin yhdessä kohti tässä videon pätkällä, niin kattelehan, että huomaatko missä kohti se tuli. No, eihän se naamalle tullut kuin visiirille. Mutta semmoista pientä. Ei mitään, ei ollut sairaalareissua tällä reissulla tulossa vielä. Ja toivottavasti ei tuukkaan mun ajoilla. Mutta seuraillehan mitä näytti tämmönen pikataivan, mitä tuli heitettyä nyt. Eihän tämä monelle ole sunnuntai-ajelu. Minulle tämä oli lauantai-ajelu. Ja kävi vähän kurvailemassa. Oli kyllä lystiä homma.
päästäänkö tankille? Pitäis päästä. Välillä kohdalle tuli tämmöstä ihan kunnon laakerikuula soraa, mutta kuuluu tuohon lajin luonteeseen. Pitäähän tuokin hallita tuommoinen alusta. Ei oo ihan nautinnollisinta ajettavaa, mutta pitää tuo harjoitella kuitenkin jossakin vaiheessa. Ja se on parempi harjoitella tässä alkuvaiheessa, kun ei ole vielä paljon ajellut. Opettelee se heti aluksi, niin sitten se luonnistuu jossakin vaiheessa. Saapa katsoa mihin tämä tie vie. On varmaan jotakin tuulimyllyjä, kun uusi tie, mutta käydään katsomassa. Eli Yli-Iissä on tankattu ja sitten matka jatkuu. Ja pikkusen oli sillä, että ei ole mitään väliä mihin päin ajelee. Että kunhan tuossa nyt tarkoitus oli pysyä Oulun lähistöllä, niin tästä ollaan jatkamassa kohti Hetekylää, kohan se nyt olikaan. Johonkin sinne päin. Kattelepa ja kyllä sinä varmaan tiedät missä tuo. Jos et tiedä, niin ei minäkään tiedä, ei sillä mitään väliä. Tuommoisia hienoja ruskapuita oli. Ei ihan pysty tuolla kameralla pyöräyttää sillä niin kuin haluaisi. Niin miltä ne näytti niin kuin silmään. Oli hienon näköistä ruskaa tuolla. Ruskahan tänä vuonna on ollut aika huono niin kuin varsinkin Lapissa. Toki tämähän ei ole Lappia nähnyt, kun tuossa Oulussa ollaan. Niin, ei nyt täällä semmoista ruskaa koskaan olekaan, mutta oli ihan värikkäitä puita. Niitä minä lähtiin katselemaan. Tuulimyllysiivet on ihan valtavan kokoiset. Tuossa kun livenä ne näkee, niin on jyhkeitä palikoita, että ei tuommoista halua niskaa. Niskaan kyllä missään vaiheessa. Hienoja. Ja kyllähän ne kiinni ne laittaa. Eihän ne sieltä irtoilta. Varmaan nippusitteitä ja pronikkiruuva ja ainakin on siellä mukana. Eiköhän ne niillä pysy sillä paikalla. Mutta ei mitään. Piehän kiinni ja pysy matkassa mukaan. Ja klikkaappa nyt se tilausnappula siitä, niin saadaan lisää tilaajia kanavalle. Ja ensi vuonna hoidetaan se rautapersen ajo sitten alta pois. Pistetään siihen vaikka se sama 150 tilaajaa ensi kesälle, niin hoidetaan se rautapersen ajo sitten. Tässä vähän ajoin harhaan, niin vahingossa eksyin tuollaiselle alueelle. Tie menee tuolta eestäpäin, niin kävin sitten pyörähtä, että minkälainen perustus tuossa on. Niin onhan se aika iso laatta sinne, mikä siellä on, ja kuinka iso antura siellä alla on sitten. Että sehän on, pakkohan siellä olla aika syvälle varmaan kaivettu tuota. Ei se voi tuossa kovin pinnassa olla. Mutta tuon näköiseen telineeseen se tulee se torni pystyyn. En tosiaan, ei ollut tarkoitus tuohon mennä, mutta vahingossa ajautun tuohon. Täällä ei ollut mitään aitoja missään vaiheessa, eli pääsyä ei ollut kielletty mihinkään, eikä estetty mitenkään. Enhän minä muuten olisi sinne mennyt. Tietenkään, eiköhän se ole se laki tehty ihan kaikkia varten. Mutta pärräilläänpä tässä menemään ja katsotaanpa näkyykö poroja. Ei tainnut poroja oikeasti näkyä tuossa tiellä. Mettäkanalintuja oli tuossa joitakin ja sain kumpaakin. Tässä sitten pikkusen suunnittelu, että ollaanko oikealla tiellä. Ja kyllä tässä ihan oikeassa paikassa oltiin, että mulla on tuo karttaselain tuossa puhelimessa ja siitä aina tulee katsottua. Se on ihan näppärä tuossa puhelimessa olla. Niin tietää mihin suuntaan pitää ajella milloinkin. Ja siitä näkyy aika hyvin nuo tiet ja polut on eroteltu. Polkuja pitkin en ole ajellut, koska ne menee monesti niin kuin jonkun maailman. Ja siitä varmistetaan, että mihin päin lähdetään. Ja kun ollaan kartalla, niin lyödään puhelin kiinni ja annetaan paukkua. Voisin tuo puhelimen pitää tuossa päälläkin, mutta ihan suotta se siinä on. Antaa pala kiinni, niin säästyy virta. On mulla tuossa lattausmahdollisuus, mutta
ei se niin lattaa hyvin ja se on jatkuvassa tärinässä, niin tuo puhelimen lattausporttikaan ei oikein tykkää siitä, kun se johto heiluu siinä ja tärisee, niin pyrin välttämään sitä. Pitäisi laittaa jonkun langaton lataus tuohon puhelimelle ja Quadlockilla ainakin on semmosia, mutta en ole vielä tehnyt päätöstä sen ostamisesta. Jos teillä on kokemusta, niin suositelkaapa joku langaton latausteline puhelimelle. Poppo. Ja eihän tämä ole hete kyllä nähnytkään, vaan Arkalaan tässä tulee pohjoiskautta. Minäpä yritän saada tuohon videon loppuun laitettua kartan, että mistä ajoin ja minkälainen reitti tuli Sport Trackerilla tallennettua, niin voit katsoa minkälaisen mutka heitin. Mutta ei muuta kuin jatkahan kyyvissä pysymistapaa. Enkä tavallaan mä turhautetaan jankkaa, kun ethän sinä tässä olisi tätä kattelemassa, jos et olisi pysynyt kyyvissä. Tuossa lopussa tulee sitä vähän enempi rapakoita ja siinä oli ihan mielenkiintoisempi tuo videon loppupuoli. Älä nyt vielä hyppää sinne, vaan kattelehan tässä ihan rauhassa mukana, missä ollaan ja minne mennään. Asfalttiakin joutuu tuolla ajamaan välillä. Pakkohan se on välillä poiketa asfaltilla. Ja tässä ei kyllä ollut ihan muutaman kilometrin pätkä ja hypättiin takaisin soratielle ja sitten ajellaan. Mikä paikka tämä nyt Arkalahan tämä on, niin tästä hurrataan tämmönen pikkupätkä ja sitten mennään tuolta Loukkojärven suuntaan. Ajellaan Loukkojärvelle päin, niin tämä oli ihan pikkuinen mukava pätkä tässä ja tuossa tietenkin virta loppui yhdessä vaiheessa, missä oli hyvää näköistä maisemaa. Kohta siitä varmaan taidan mainitakin tässä videolla. Katsotaanpa mitä minä sönkötin tuonne noille pätkille. Ei tosiaan, mulla ei mikkiä ole tuossa kypärässä ja tämä tulee nyt jälkipuheena tämä puhe tähän päälle ja äänenlaatuiseksi onkin vähän mitä on. Mutta ei kai me anneta sen häiritä ja voihan tämä laittaa moteillekin, jos siltä tuntuu ja katsellaan miltä tuntuu tuo, miltä näyttää siis tuo matkanteko tuommoissa pienessä ruskakelissä Oulun-Liemeen. Loukkojärvi on tässä kohti ja siinä ei nyt kovin paljon sitä järvimaisemaa tuossa tien varrella oo. Ja en halua kuvata sillä, että sinä kuvaisin jokaisen talon pihan läpi, vaikka tiellähän saa kuvata, kunhan ei kuvaa mitään tiettyä kohtaa, niin yritän pitää sellaista, ei pysty yksilöimään. Jatketaanpa sitä vähän harjoituksia. Lähdetään kiertämään vähän tämmöistä pikkusta mettätietä. Katsotaanpa mitä sillä tapahtuu. Toivottavasti ei tietenkään tapahdu mitään ihmeellistä. Ja jos alkumatka katseltiin ruskaa, niin nyt katsellaan vasta vähän rapaakoita. On tässä ruskapuita vielä ja värikkäitä, suht värikkäitä puita, että ei täällä mikään ihan räikien kirkkaita puita ollut eikä mikään semmonen oikein väriloisto ollut, mutta kyllä siellä niin kaiken näköistä puun väriä löytyy. Havun neulasta on tosiaan vähän liukkaita, kun ne on kertynyt tielle. Ja tässä nyt muutamassa kohdassa oli havun neulasta ja jotakin kaarnaa oli vähän liukasta. Ja samoin nämä rapaakon reunat niin on vähän sillä liukkaita. Eipä toi nyt olisi muuta kuin ajelispaa ylitännyt sitä keskeltä, mutta ihan turhaa sotkea noita kamppeita sitten. Pitäisi olla oikeasti semmoiset rymykamppeet erikseen ja sitten semmoiset toiset kamppeet. Ja ainahan ne on ne ykköset yllä, kun tuonne lähtee, että olisi mulla huonommatkin kamppeet, mutta miksipä niitä huonoja, kun hyvilläkin voi ajaa. Tässä niin näkyy tuommoista lehtiä kertynyt tai havuneulasta kertynyt tuohon tienposkeen, niin ne on vähän lipoosia. Ja sitten tosta tiestä tulee kans semmonen savipintainen, niin se on myös vähän liukas. Ja sopivasti kun on ajettu semmonen 6 tonnia tuolla takarenkaalla, niin eihän siinä enää paras pito oo, että vaihtoahan tuo joutas, mutta jos se vielä tämä syksy kuljettelisi eteenpäin, niin onhan se ainakin vähän hauskempaa, kun se on mukavasti liukas.
liukas rengas. Mutta kattelepa näkyykö seuraavan mutkan takana teeri vai onko se vasta sitä seuraavan mutkan takaa. No teerihän se oli. Ei ollut kettu. Teeri. Mikä ukkoteeri oli siinä tosiaankään. Se vähän säikäytti sinne, että se ihan mutkan takaa lähti. Ei vahinkoa kummallekaan. Ei muuta kuin hyrrutallahan menemään. Tämmöstä mukavaa linja-aluspätkää. Tässä oli tämmönen ihan siisti paana painella menemään. Ja tuossa kyltissä luki, että huonokuntoinen tie ja siitähän se hauskuus aina alkaa. Tämä pätkä on ajanut silloin ensimmäisiä videoita, kun kuvasin. Oho, siinähän mennessä tulla suihku. Oho, äkkiä pois sitä kuivu. Tämän pätkän on kuvannut joskus tosiaan noilla ensimmäisillä pätkillä, mitä on tehnyt. Ja jos haluat jos mietit, että miten on kuvalaatu parantunut ja editointi parantunut, niin käypä kurkkaamassa se taisi olla Metsäteitä Oulussa, se pätkä. Minäpä katon vielä se, että mikä pätkä se oli ja minäpä kohta sen sanon tähän, että mikä pätkä se oli. Niin käypä kurkkimassa sekin ja huomaat, että on siinä pikkusen kehitystä tullut. Ehkä. Ainakin minä ajattelen niin. Mutta pysyhän vielä rapakoiden välissä mukana ja pidä kiinni. Varo, ettei tukkakasta. Elikkä tosiaan se on Alakylä Haukipudas video se. Missä ollaan, mikä on tämä pätkä se alun perin, niin aika surkia kuvan laatu on tähän verrattuna. Eihän tämä vieläkään ihan priimaa ole, mutta jospa tästä kehityttää eteenpäin, olisi se mukava saada semmoista laadukasta sisältöä. Niin kuin esimerkiksi onhan vielä pitkä matka, joka tekee erittäin hyviä videoita ja tykkään kyllä katsella niitä. Kannattaa käydä tsekkaamassa se ADV-siikkeristä puhumattakaan. Niin on mahtavia mopovideoita. Astraalilaama myös, niin on kyllä hienoa jälkiä heillä. Ei ole tavoitteena päästä sille tasolle, mitä he tekee, mutta olisi se hienoa, jos osaisi tehdä sillä miten he tekee. Ja
käykää kurkkimassa heidänkin videota myös. Sieltä löytyy oikeasti laatua ja saatte pikkusen perspektiiviä, mitä tämäkin voisi olla, jos osais. Mutta eipä nyt puhuta enempää muista, vaan körrytelläänpä tällä rapakoissa. Vielä on muutama minuutti jäljellä tätä pätkää, kunnes virta loppuu kaikista akuista kesken, niin silloin loppu nauhoituskin. Mutta kattelehan loppuun asti ja laita kanavatilaukseen, tykkää, kommentoi ja niin edelleen. Kaikki muut lässytykset siihen päälle luonnollisesti. Ja täältä saatiin vielä loppuun tämmönen irtosepeli, jota ajellaan. Hieno tommonen kostian näköinen kuusimettä tuossa ja tuoksut tuolla on niinku, no nyt oli tommoista ruskanhajua ilmassa, mutta kesällä on varmasti tuoksut aivan niinku mieleiset ja moniulotteiset tuoksut kyllä tuolla. Saniaiset voi tuoksua ja niin edelleen. Tämmöstä hienoa havumettää välillä. Tässä oli semmonen vähän mäki, joka ei nyt kuvassa välity, että se nousi aika reilustikin. Liekö Oulun alueen suurimpia mäkiä, että tämähän on tämmöistä alankoa ja tasaista maata, että täällähän nyt on 3 metrin nousu on jo melkeinpä rinne. No ei nyt ihan sentään, mutta ei täällä mäkiä hirveästi ole, että jos joku sattuu katselemaan kauempaakin näitä videoita, niin ei tänne kannata tulla ihan mitään mäkiajoja suorittelemaan näille leveleille. Ja jos joku tietää Oulussa jonkun mäkipaikan, missä on hienoja mäkiä, niin kertokaapa, niin käyväänpä sielläkin ajelemassa. Kiitoksia kun kattelit, tykkää, jaa, kommentoi ja palataanpa seuraavalla videolla asiaan. Kiitos!